tarinassa on valkoinen miehisyys. Tällainen valkoiseen nimenomaan rotuun, ei etniseen ryhmään, vaan puhutaan rodusta. Siihen liittyvä miehisyys, jossa korostetaan voimakkaan ihmisen oikeuksia elää ja lyödä heikommat mataliksi. Tämä on selvä yhteys niin fasistiseen ja nastistiseen ajatteluun. Eivät kuitenkaan kaikki metallimusiikin harrastajat ole saatanan palvojia tai uusnatseja, eivät läheskään. Suurin osa Tuska-festivaalinkin nuoresta yleisöstä pitää tervehenkistä välimatkaa diggaamiensa bändien vihanlietsontaan. No, mä en itse siitä oikein pidä, että mun mielestä se on hyvin sellaista infantiilia näin sivistyssana käyttäen. Otto, mitä sulle merkitsee tämä metallikulttuuri? No, hyvä musiikki, rumia ihmisiä ja tämmöistä oikein mukavaa porukkaa, mitä on ollut. Että vaikka ne on rumia ja mustia ja niin kuin mukamas synkkiä, niin kyllä siellä on aika värikästä tyyppiä. Täällä on voimakkaasti esillä tämmöiset satanismiin ja jopa natsilaisuuteen liittyvät symbolit. Mitä ne sinulle merkitsevät? Ne ei merkkaa mulle yhtään mitään. Aika raukkamaisia joku sille esimerkiksi natsimaisuudet ja natsimerkit, niin ne on aika syvältä suoraan sanoen. Tavalliseen tasapainoiseen nuoreen saatanakultin houkutus ei yleensä tepsi. Mutta herkässä kapinavaiheessa olevan tai muuten säröilevän nuoren ihmisen satanismi saattaa viedä mukaansa käsittämättömiin syvyyksiin. Ensinnäkin lasten ulkonäön olemus muuttui. Se muuttui mustaksi, suttuiseksi ja tuli omituisia koruja. Ei yksinomaan alassuin käännettyjä ristejä, vaan muita okkulttisia koruja. Musiikki soi, tai örinä musiikki soi yötä päivää. Sitä ei saanut keskeyttää. Muuten tuli melkeinpä turpiin tai sylki lensi mun kasvoilleni. Omituisia pitkiä poissaoloja, joille en saanut selitystä. He vetäytyvät yhä enemmän ja enemmän niin kuin siihen omaan maailmaansa. Erityisopettaja Keijo Ahorinta on kirjoittanut kirjan oppaaksi satanistinuorten ja heidän perheidensä auttamistyöhön. Hyvästä tulee paha, pahasta tulee hyvä. Sä pyrit saamaan tietynlaista sisäistä normia, kylmyys, inho, viha, kuoleman toivo, kuoleman illuusion ihannointi. Nämä on ne, jotka sitä nuorta muuttaa ja silloin kun hän imee itsensä, aivan niin kuin kuiva erämaa imee, niin silloin tämä nuori muuttuu aivan todellisesti. Ja silloin hänen arvonsa, hän alkaa vihata sitä päivän valoihannointia ja hän pitää sitä fraasina tai tekopyhyytenä. Tai jos puhutaan Jumalasta, niin hän sanoi, että konkretisoisi. Mä piirsin mun huoneen täyteen kaikki niin kuin pentagrammeja ja ristejä väärinpäin ja mä aloin pitää mustia vaatteita ja meikkaamaan mustilla meikeillä ja pidin sellaista paitaa, missä oli risti alaspäin ja nainen naulittu perilleen siihen ristiin, että se oli ihan niin kuin peressä se nainen ja takana mun luki Desire me like Satan ja mulla oli mustat lateksihousut ja mä olin niin kuin tosi syvällä siinä, niin kuin, että mun mieli meni ihan siihen mukaan sillä, että mä en enää niin kuin ymmärtänyt sitä, mitä mun ympärillä tapahtuu, että mä niin kuin elin sellaisessa omassa pimeässä maailmassa ja se vaan veti mua enemmän mukaansa. Ja tämä on se, mikä on kaikista vaarallisinta. Eli se ihminen itse tavallaan sokeassa tilassa menee syvemmälle ja sitten kun saa virikkeitä, oikea ideologiaryhmä, niin silloin se tietoisuus tavallaan tulee hänelle niin voimakkaana, että hän ei enää hallitse tekoa. Tämä lapseni, joka oli puoli vuotta siinä ollut ajoittain ihan psykoottisessa tilassa, niin
makasi pimennetyssä huoneessaan itsensä viilelleenä. Ainoastaan ei hän tullut paikalle. Hänen asioistaan kuitenkin oli tarkoitus puhua. Ainoastaan sosiaalityöntekijät, joita hän oli tottunut pyörittelemään pikkusormensa ympäri, kävivät häntä vilkaisemassa. Asia jäi siihen. Ei mitään tapahtunut. Mulla tuli tosi sairaat ajatuksia, että kun mä kuulin aamulla, lapset tuli meidän äidin hoitoon. Ja mä kuulin, kun ne huusi siellä. Mun tuli, että voi että mä naulitsen noin kohta ristillä ja mä revin ne palasiksi ja mä palottelen ne, että miksei niitä voi tappaa, että kaikki lapset sais tappaa. Noituus, magia ja yliluonnollinen ovat keskeinen osa nykyajan lasten ja nuorten kulttuuria niin lehdissä, kirjoissa kuin elokuvissakin. Kun maalistuneessa maailmassamme uskonto on astunut ovesta ulos, on mystiikka tullut ikkunasta sisään. Se on hurjan suosittua ja siihen tietysti on omalla tavallaan myöskin tilaus. Internet on tuonut mahdollisuudet tuoda sen okkultistisen maailman, samalla tavoin spiritistisen maailman, noituusmaailman on tuonut sen aivan ihan käsikosketeltaviksi. Samalla tavoin sitten kirjallisuus, se tuo sen jokaiselle ihmiselle aivan niin, että se jopa tarjollaan noitien käsikirjoissa, tietynlaisissa tämmöisissä salaseuroissa, niin se tuodaan sitten näiden pienten lasten ulottuville ja samalla tavalla siinä sitten se tulee normaaliksi ajatella okkultistisesti. Pakko saada tätä lisää, että ei tästä ole mitään tietä ulos. Että mä rupesin vaan enemmän ja enemmän vetämään se pelko ja se kauhu. Ja mitä enemmän mä katsoisin niitä kauhuleffoja ja luin niitä kaikkia tällaisia tosi mysteerisiä kirjoja, Stephen Kingin kirjoja ja näitä kaikkia mahdollisia juttuja, niin mä rupesin kiinnostaa sen. Mun tuli tosi se saastutti mun mieleen, mun ajatukset ja kaikki. Ja sitten kun tulivat tämmöiset roolipelit, joissa eläydytään hyvin voimakkaasti erilaisten ihmisten rooleihin ja hyvinkin hurjiin dramaattisiin tunnetiloihin, jopa iäkkääksi sadomasokistiseksi raiskaajaksi, huumekauppiaaksi ja niin edelleen 13-vuotiaana, niin eihän tämä voi olla vääristämättä lapsen maailmankuvaa. Ja sitten kun roolipeleihin liittyy hyvin paljon mystiikkaa, magiaa, mustaa magiaa, oppia otetaan Egyptin, Babylonian, Tiibetin kuolleiden kirjoista lähtien. Mä lähdin Musta Raamattua ja näitä kaikki magiakirjoja hommaamaan, kun mä kuulin, että Naantalissa Pekka Siiton myy niitä. Se uusi natsijohtaja, kaikki varmaan tietäisi. Niin mä lähdin sinne Naantaliin sitten käymään mun yhden kaverin kanssa. Ja mä muistan, kun mä astuin sinne ovelle, se oli tosi kylmä se ilmapiiri. Mä tunsin, että tässä on oikeasti pimeyden voimat mukana. Mä menin sinne sisälle. Mä muistan vielä, kun mä selitin, mä pelkäsin ja mä tärisin oikein, että joo, mä haluan mustan raamatun. Mä haluan musta magia, että mä oon kiinnostunut saatanan palvonnasta. Ja silloin se rupesi selittämään mulle kaikkea, että hänellä on että jos se vihkisi mut sellaisen porukkaan, että jos mut vihitään sellaisen porukkaan, niin että mut tapetaan kuin sika, jos mä lähden siitä pois. Sitten mä rupesin vasta tajuamaan, että mitä mä oon tekemässä. Et sen jälkeen mä poltin ne kirjat ja repisin ne paidat ja hävitin kaikki pentagrammit ja noin muut. Usein kuulee väitettävän, että nuorella on saatanan palvonnasta 2 uloskäyntiä, joko kuoleman tai uskoon tulemisen kautta. 3 saksalaista nuorta satanistia ratkaisi äskettäin pulmansa hyppäämällä alas rautatiesillalta. Silloin ilman muuta on tämä uskoon tuleminen, taikka sitten periaatteessa joko psykiatrisessa hoidossa, taikka verkostossa toipuminen. Ja silloin uskoon tulemisen kautta tietysti se tapa on nopea, totaalinen, mutta sitten psykiatrinen hoito, lähiverkostoissa oleminen, niin se kestää kauan, mutta se tuottaa myöskin yhtä lailla tulosta. Jumala antoi mun sen voiman. Jumala avasi mun silmät, se käsi mun ajatusmaailma ihan nuri. Pääsin irti kaikesta okkultismista, kaikista huumeista, viinasta ja seksistä ja sellaisesta irtoseksistä. Jumala vapautti mut ihan täysin.